Meillä olisi vielä yksi duuni teille, pojat. Se olisi viikon X-kysymykseen vastaus. Eli tota noin. Kuuluisi tällainen, kun, että veikkauksen jaetaan tuottoi vuosittain 100 miljoonia euroa tosi erilaisiin kohteisiin. Niin mikä näistä kohteista on saanut veikkausvoittovaroja? Täältä voi valita yksi risti kakkosesta vaihtoehtoa. Mikä olisi Macken veikkaus? Pitääkö noin lukea? Osaatko lukea Macken? Joo, se on vaan pikkasen pienellä, kun se ei ole tuommoinen joku 300 tuumanen. No, ensimmäinen vaihtoehto on Suomen syöpäinstituutin säätiö, X on Suomen partiolaiset ry ja kakkonen on Espoon kaupunki, Uuskartanon puiston skeittialueen raitti. Mä joudun vetämään ihan arvauksella. Mä sanon, että Suomen syöpäinstituutti. Mites Pekka? No toi Macke vei sen mun arvauksen. Toivoisin, että se olisi toi kakkonen kyllä. No, se pitää käydä katsomassa. Voit sanoa molemmat sama. Ei tätä tapaa. Mä itse kyllä toivon tavallaan, että se olisi toi ykkönen, koska mun mielestä toi syöpä on aika kauhea sairaus. No vastaan me löydetään veikkaus.fi kautta X. Sieltä päästään katsoa, miten pojilla sujuu tää arvaaminen. Mut vietiin puhelin, mä en pääse enää töihin. Voi harmi. No. Kengät päästi kylään. Kiitos. Oli hauska nähdä taas. Kiitti.